No niin, hyvää päivää YouTubeen väkkiä ja tervetuloa Metso CC valmistautumisen pariin. Tuli laitettua nimilistaa, ei auta kun lähtee ajamaan. Että huomenna olisi Lahdessa tuommoinen 3 tunnin enduro cross country yhdistelmä. Ei mitään tietoa, kestääkö kunto ajaa 3 tuntia ja mikä on vauhti ja miten kädet toimii, mutta eilen ainakin pystyi ajamaan tunnin ihan hyvää vauhtia putkeen, että kävin tuossa pikkusen kokeilemassa. Ei muuta kuin lähdetään sinne, pistetään pyörää tuossa pikkusen huoltaen ja pesten ja kamppeet autoon ja huomenna sitten 10 startti. Pistetään siitä videoa tähän. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. No niin, pyörässä puhas ilman putsari ja auto pakattu, niin ei muuta kuin huomenna lähettää. Kamppeet on valmiina siinä ja on laitettu uutta linssia ajolaseihin. Monenmoista. Mopohan kiiltää kuin uusi. Katsotaan millainen startti saa. Ollaanko ihan häntä päässä, mutta sittenhän riittää ohiteltavaa ainakin. Juomareppua matkaa, sinne laitetaan jotain hyvää juotavaa. Ja semmosta. No niin, se olisi kisapäivä aamu. Sitten lähdetään taas kohti Lahteen. Kello on nyt vähän vaille 6 ja tuossa parin tunnin ajomatka, niin ei muuta kuin mennään. Kohta lähti. 1,5 tuntia. Joo. Tuo olisi voinut lähteä vaikka 9 jo. Niin. Thank you.
vähän kisarasaatosta, että miten siellä meni siellä Hollola Metso CC:ssä. No ei se ihan putkeen mennyt. Odotukset oli korkeammat. Piti sopia maasto hyvin itselle, mutta keli teki raskaan. Oli todella kuuma päivä ja reitti oli vähän semmoista niinku siirtymäekstriimiä enemmänkin. Että siinä oli muutamia vaikeampia paikkoja, mihin tuli ruuhka ja sitten se oma ajo vähän kärsi siinä ruuhkassa. Että joku oli kaatunut eteen, niin sitä ei ihan puhtaasti pystynyt ajamaan. Mutta. Elikkä oman luokan 14 veissä ja kokonaiskisa, oliko 27. Niin ihan kohtuudella, että olisi voinut huonomminkin mennä ja olihan siellä varmaan monella muullakin rankkaa. Mutta semmoset oli ihan hyvä reenihän, se oli tuohon Enduroon nähden ja kämmenessä on pikku vekit ja kyynärpää olkapää on pikkusen mustaa, että muutaman kerran tuli puuta halattua ja yhdet semmoset ihan hyvät lipaatkin tohon noin, mutta semmoista se on. Sitten alkaa väsyneenä tapahtua, kun vähän liikaa luottaa renkaisiin ja muuta, niin sitten kuitenkin on se liukkaus koko ajan siellä, kun multaa kulkee tuu renkaiden mukana. Mutta on se, 3 tuntia on rankka. Se on sitä ei tiedä ennenkään käy ajamassa. Mutta en varmaan ollut ainoa, kuka oli sitä mieltä, että olisi vielä ollut puhtia ajaa ainakaan samaa vauhtia edes enempää. Että kyllä tuo Enduro on siinä mielessä, niin kun, vaikka se on pitkä päivä, puolta pidempi päivä joka kisassa, niin se huoltotauko 10-15 minuuttia, niin se tekee siitä niin paljon mielekkäämpää ainakin itselle sitä ajamisesta. Pystyy pikkusen rentouttamaan käsiä, että ei niin hullulla puristaa ja sitten pystyy kuitenkin tyrkkään pätkälle huomattavasti kovempaa, ei tarvii ihan noin säästellä, kun ei yhtään tiennyt tossa, että eka kierroksella tulee tuo aivan liian kovaa, että sitten tavallaan sitten vauhti tippuu loppua kohti ja sitten alkaa tulla niitä virheitä niissä vaikeissa paikoissa herkästi. Mutta ei mitään, semmoinen oli tämä lyhyt pätkä tästä ja tykkää videosta, jos on sisältö kiinnostaa ja ei muuta kuin palataan ensi videon pariin.